videosta pois. En mä tollain käyttäytynyt. En mä tollain käyttäytynyt ollenkaan. Älä ikinä... Älä tee niinku mä sanon, älä niinku mä teen. Okei. Hyvä patsku. Se on hyvä, kun mä näytän täältä. Ei näytä. Kaikki pelkää. Itse sen takia toki varmaan oli paikalla, kun se pelasti. Joo. Hee hee hee.